ollaan matkalla tonne kohti Kristiansundia. Tuo lauttamatkahan meni todella hyvin, me ajettiin suoraan lauttaan. Se oli tullut just Riinarantaan ja hienosti päästiin sinne. Nyt me jatketaan tästä sitten vielä eteenpäin. Ei ole enää pitkä matka. Tunnelitkin on joskus jännittäviä paikkoja, kun nytkin mennään veden alla. Siis tai vettä on tällä tunnelin yläpuolella. Ei saa ajatella semmoista. No niin, tultiin tänne Kristiansundiin ja lähdettiin pyöräilemään tuosta leirintäalueelta tänne Atlantin rannalle. Ja tästä sitten aukeaa Aava-Atlantti. Seuraavana taitaa olla Islanti ja Grönlanti. Tämmöistä kallioista rantaa. Hiukan oli haastava tämä luontopolku. Vähän haastetta tähän pyöräilyyn, se oli valtava ylämäki. No, kyllä se menee. Meneehän se. Aurinkoisen aamu herättiin nyt täällä Kristiansundin leirintäalueella. Hyvin nukuttiin yö, rauhallistahan täällä oli. Vaikka muitakin autoja on. Ja aurinko tosiaan paistaa, niin tästä on hyvä jatkaa matkaa. Mukavaa tämmöistä norjalaista maaseutua. Pikkuteitä ajetaan, tai en mä tiedä onko tää pikkutie 64, kun tää oli. Ollaan menossa nyt sitten tonne Atlantin väylälle. Tuo Trollstigenhän on suljettu tänä loppuvuosi, niin nyt ei mennä sinne. Mutta jotain tämmöistä turistijuttua, niin mennään Atlantin väylä kattoon. Ja nythän on ihan aamu vielä, että täällä on mukavasti tiellä tilaa. Mukava, kun nyt paistaa heti aamusta kunnolla aurinko, eikä ole puolipilvistäkään, että ihan mukavaa tää matkustaminen.
Tässä tosiaan menee tämmönen kiva näköala reitti tän joku pikkusaarekkeen ympäri. Ihan mukava aamulenkki meille tänään. Maisemat ainakin on hienot. Ei oo myrskyä, Jan. Lepposa on meri. No niin, kohteeseen päästy perille leirintäalueelle. Otettiin nyt tämmöiset kuuvajuomat ihan sen kunniaksi, kun päästiin tänne Hellesylt-nimiselle paikalle. Tämä on tämmönen leirintäalue. Tässä on naapurina tommonen vähän isompi potski. Iso on tää risteilyalus. Tultiin tähän ihan rantaan kattoon, niin kyllä tässä täytyy syvää olla, koska leirintäaluehan on tässä ihan lähellä tai vieressä. On se komia. Ei ihme, että tuossa oli tien varressa hirveästi turisteja. Kyllähän tonne mahtuu aika paljonkin. Tässä on tämä Receptjour. Automaattista maksettiin. Automaattista maksettiin. Siellä miehistö pesee tuulilasia. Lähdettiin tässä vähän käveleskelemään ja katsoa tätä kylää. Ja vähän se niin on, että tuo risteilyalus peittää koko tämän vuonon. Tuolta tulee tuo pienempi, joka menee sinne Geirangeriin. Käydään katsomaan tuota vesiputousta tuolla. Täällä kurmeekokki laittaa taas jotain sapuskaa ja kohta päästään syömään. Mikäs tässä
laitellessa. No niin, propellit pyörii. Saa nähdä miten se kääntyy. Näin entisenä merimiehenä kyllä kiinnostaa, että miten tämmönen valtava alussa ja tässä pikkuvuonossa kääntyy. Hyvin se menee. Se lipuu menee. Kyllä se taitaa peruuttaa täältä vuonosta pois sitten. Vai kääntääkö vielä tuossa? Näyttääpä siltä, että se laiva kääntyy tässä vuonossa. Piti tulla tänne sisälle autoon kuvaamaan ja vettä sataa. Mutta kyllä aika läheltä vetää tuo perä. Jännittävää. Pätevä on kapteeni, kun saa käännettyä tossa. Ja täytyy olla syvä tämä vuono. Laivan kannella näköjään katsotaan jalkapallon EM-kisoja. Näkyy skriini tänne asti. No näin vaihtuu meidän matkakodin ikkunan maisema. Pilviseen aamuun herättiin täällä Helle-syltissä ja kyllä se aurinko jossain vaiheessa tulee pilvien rausta. Lähdettiin tähän vuonoristeilylle tällä lautalla Geirangeria kohti. Kyllä se tästä pikkuhiljaa lipuu eteenpäin. Uusi laivakin tuli tuossa yöllä. Aamulla 6 aikaa lipui uusi risteilyalus tuohon meidän eteen. No niin, nyt tultiin lautalla, ei tällä lautalla, vaan tuolla pienemmällä, joka on tuolla, niin tultiin aamulla tänne Geirangerin vuonoon. Mikä tämä nyt on? Todella turistirysä. Turisti. Joo. Täällä on siis aivan valtavasti populaa ja noita linja-autoja. Kiivettiin tänne vähän ylemmäksi kattoo, miltä täältä maisemat näyttää. Lautta jatkaa matkaansa nyt tästä Geirangerin vuonon satamasta. Meidän risteilyaluksessa saa myös jätskiä. Nam nam, helteellä se maistuu.
Tässähän tää iltapäivä on kivasti mennyt, on syöty ja juotu ja no siirrettiin aluksi heti auto tähän eturiviin, kun tää oli tyhjä paikka. Ja nythän meillä on mukavat maisemat, kun se risteilyaluskin lähti pois. Tässä on hyvä nukkua yö. Tässä on niin kivat maisemat joka puolella. Aikainen lintu madonnappaa. Lähettiin heti tästä aamusta 7, se kello on. Niin ajeleen eteenpäin. Yö oli rauhallinen ja nyt aamu oli tosi kaunis ja lämmin. 16 astetta heti aamusta lämpötila, niin mikäs tässä jatkaa matkaa? Saa nähdä mihin päin mennään seuraavaksi.